Tällä kertaa meillä oli ajatuksena puhua nostokatosta. Ihan siitä syystä, että me ollaan saatu siitä erinäköisiä kysymyksiä ja Suomessa nostokatto nyt ei ole niin kovin yleinen ratkaisu ja meillä sen on ollut 3 vuotta ja siitä on kertynyt kaiken näköistä kokemusta. Kaiken näköistä kokemusta, niin. Hyvää ja ehkä vähän jotain ei niin hyvääkin, mutta pääosin kyllä hyvää. Että, joo, kyllä se positiivisen puolelle kuitenkin menee se kokemus ihan siitä. Ylivoimaisesti. Meillä oli siis, se retkiauto oli Carado 640. Joo. Jotain kirjaimia ja aakkosia, kaiken näköisiä siinä oli, en mä niitä muista, mutta 640 Carado ja se nostokatto oli oikeasti todella iso. Se oli iso parisänky, mikä siellä katolla oli. 140 leveä taisi olla. Joo, ja kyllä varmaan oli 2 metriä ainakin pitkä, siis sinne mahtui tosi hyvin nukkua aikuinenkin. Joo, mehän ei saatu nukkua kuin kerran. Mehän ei saatu nukkua siellä vaan kerran, koska lapset halusi aina nukkua katolla. Et me kerran sitten vietiin lapset hoitoon mummulaan ja nukuttiin siinä katolla kotipihassa, koska täytyyhän se testata. Täytyy testata. Se jäikin sitten ainoaksi kerraksi. Siellä oli hyvä nukkua, mutta me ei ikinä saatu nukkua siellä enää sen jälkeen. Ja hyvät sikeet unet. Mutta siinä nostokatossa oli myös muita yllättäviä hyviä puolia. Muun muassa silloin Legolandin reissulla me huomattiin, että silloin oli todella kuuma. Oli ihan hellettä koko ajan, oikeastaan yötkin oli tosi kuumia. Niin oli ja sitten... Niin se nostokatto toimii itse asiassa hyvänä ilmastointilaitteen korvikkeena. Itse asiassa me ei kaivattu ilmastointilaitetta siihen autoon. Koska kun nosti sen katon ylös ja sitten avasi ne kankaat sitä katosta joka puolelta, edestä ja sivulta, no sai itse asiassa kaikki auki. Joo. Niin, että siihen jäi vaan sellainen verkko. Niin kuin tuuli huuhteli sen nostokaton lävitte. Sehän taisi ja olla lämpö nousti sieltä autosta alhaalta luonnollisesti ylös. Niin Joo, siellä Legolandin reissulla taisi olla 25 astetta lämmintä. Että se oli poikkeuksellinen se keli. Joo. Ja sitten me otettiin ensin ne koirat sinne puistoon mukaan, mutta sittenhän meidän pojilla meni hermot niihin tanskalaisiin koiriin ja lähdin viemään niitä autoon ja nostin sen ylös ja avasin ne, niin sehän oli siis niin kuin todella viileä. Joo, siellä oli tosi hyvä ilmanala siellä autossa sen jälkeen, kun katto oli ylhäällä ja tosiaan kaikki ne kankaat auki. Niin... Joo, ei se niin... Ja sinne uskalsi ihan hyvin jättää, kun siinä tuuli jonkin verran. Niin joo, se niin oli ilmastoinnin korvike, että mä tykkäsin siitä. Ja siitä sitten se ajatus lähtikin, että monestihan me aamuisin tuuletettiin se auto sillä lailla, että vähäksi aikaa aukassa. Ja siis, joo. Ja tuuli ei ollut koskaan ongelma sen nostokaton kanssa. Joskus oli kovaakin tuulta. Merenrannoilla oltiin paljon yötä, muun muassa siellä Tanskan suunnalla. Joo, ja saaristossa. Ja saaristossa oltiin. Ja välillä tuuli aika kovaakin, mutta siis se katto ei ollut moksiskaan kyllä se tuulesta. Siinä katon etuosassa oli 2 semmoista niin kuin, käytännössä turvavyöstä tehtyä semmoista kiristysnarua. Ja ne vedettiin sillä lailla ristiin, että oikealta vasemmalle alas ja vasemmalta ylhäältä oikealle alas. Niin ne tukevoitti vielä sitä kattoa. Joo. Ja se saksimekanismi tuntui myös tosi tukevalta. Se ei ollut se ei niin kuin, mikään ongelma se tuuli ei haitannut. Ja eikä se sadekaan, mutta meillä ei koskaan ollut sitä sadetta niin, että se olisi tullut sieltä sisään. Niin kuin tavallaan vettynyt ne kankaat. Että kyllä siellä sato reissuilla. Mutta ei siis meillä... sato jo, joskus oli ihan valtavaa kaatosadetta, kun oltiin kiertämässä Ruotsia. Joo. Niin silloin satoi niin kuin todella paljon. Ja silloin me mietittiin, että mitenköhän tämän nostokaton kanssa pärjää, että kuinka paljon se tulee vettä sisään. Mutta siitä ei itse asiassa koskaan tullut yhtään vettä sisään. Ei. Se kangas kyllä niin kuin suojasi, eikä se päästänyt läpi vettä. Että se kaikki niin kuin vesi, mikä satoi ja osui siihen kankaan ulkopintaan, niin se vaan valuu alas ja pois. Joo, ei se katto kun oli muovia, niin, ja sitten kun se on sillain alamäkiin, niin se meni sieltä hyvin ylitteen niin kuin auton taakse. Niin on, joo. Et se oli ehkä kans iso kysymysmerkki jo, että miten sillä sateella käy, mutta se ei ollut ongelma. No, meillähän lapset yöpysiä noin 8 asteessa, kun ilma oli +8, niin vielä tarkeni ihan hyvin. Joo. Makuupusseissa ainakin. 8 asteeseen tarkeni oikein hyvin nukkua. Meillä oli kesämakuupussit muistaakseni niille, että niissä meni ihan hyvin. Joo, kesämakuupussit, ne ei ollut mikään
ekstra lämpöiset. Ne nyt oli vaan helpompi kuin pelata lakanoilla ja peitoilla Niin, siellä joo, niin. sängyllä, niin sen takia käytettiin sellaisia kesämakuupusseja paljon siellä katolla. Sitten meillä oli siinä kylmempinä öinä vielä laitettiin molempien päälle sitten semmoinen Huopapeitto. Joo. Huopapeitto, joo. Niin ne pysyi kyllä ihan välillä, olivat jopa hikisiä. Että Joo. se oli yllättävää, mutta ei se tosiaan, että talvella se Eihän ei se, niin, ei se talviratkaisu tietenkään ole. Ei. Se on niin kuin lämpöisemmän kelin ratkaisu toi nostokatto. Mutta yleisesti ottaen kuitenkin toi siihen autoon sen, että se oli niin helppo, kun se sänky oli periaatteessa valmiina siellä katolla. Kyllä, iso sänky ja mikä parasta, niin se sänky ei vie yhtään lattiapinta-alaa sun Joo. autosta. Se on totta. Se on niin kuin todella hyvä, koska iso sänky vie myös isossa autossa niin paljon lattiapinta-alaa ja tekee sitä autosta ahtaamman ja putkimaisemman. Niin Ei sitä, se oli hyvä. ilman sitä itse asiassa me ei oltaisi ostettukaan tuota autoa. Kyllä me mietittiin sitä, mutta Joo. se ratkaisi sen, että kun tästä me löydettiin Suomesta yksi, joka on niin kuin nostokatolla just toi yksilö, niin se ratkaisi sen, että tää ostetaan. Näin on. Mutta pikkusen toiveita heräs kyllä niiden kylmien öiden suhteen, että me ollaan nähty, että ulkomailla ainakin Volkkarin Kaliforniaan on tosi paljon sellaisia eristyskankaita, Joo, mitkä saa sitten niin kuin sen nostokaton normaali kankaan ulkopuolelle pistettyä. Jollakin on ollut sisäpuolellakin, mutta usein on tullut sen ulkopuolelle pistettyä semmoinen jonkinnäköinen ohkaisesti topattu eristyskangas, mikä on tehnyt sitten niin kuin entistä lämpöisemmän siitä joo. katosta. Näihin ei ole Niin saatu. semmoista ei ollut Caradoon ollenkaan saatavilla. Ei. Ja kyllähän me mietittiin, että tehtäisiin itsekin. Meillä oli siinä suunnitelmissa. Me mietittiin jo, me kaavoitettiinkin itse asiassa se jo, että minkälainen sen pitäisi olla. Mutta ei saatu sitten. Mutta ei me sitten lopulta se tehty, kun me koettiin, että ei me sitten oikeastaan tarvittu sitä niin kriittisesti. Mutta samalla tuli kyllä selattua kaikkien muiden autovalmistajien mallit kanssa, niin ei löytynyt tuohon meidän nostokattoon ainakaan mitoilla mitään sopivaa eristyskangasta. Juu, ei. Se ei ollut. Sitä olisi kyllä kipeästi kaivannut. Joo. Niin varmaan ne meidän niin kuin syksyn reissut olisi ja aikaisemmat keväät olisi ehkä ollut sillain paremmin hanskattavissa. Tai oltaisiin päästy lähteen niin kuin Aikaisemmin liikkeelle, joo. Se on ihan totta. Että sit tarvii käyttää sitä cap-pankkia, jotta pysyy niin kuin kaverit sitten lämpimänä. Joo, se oli kätevä kyllä sitten, jos nostokattoa ei voinut käyttää, niin cap-pankkia tarjosi sitten kerrosvuoteet siihen niin kuin auto-ohjaamoon käytännössä. Mutta olihan sillä muutakin siis, kun pysähdyttiin johonkin, niin nosteltiin sitä kattoa kyllä ahkerasti, koska meillähän viihtyi koirat ja lapset siellä muutenkin kuin vaan nukkumassa. Että... Joo, siis sehän oli hieno paikka myös päivällä viettää vaan aikaa ja katsella maisemia. Joo, lukee kirjaa sitten, Joo, etenkin sitten kun oltiin parkissa jossain hienolla paikkaa vielä merenrannalla tai muuten hienolla paikkaa, niin sehän oli ihan loistava paikka mennä kömpiä katolle lukeen kirjaa ja viettää aikaa. Että se oli kyllä niitä suosikkipaikkoja koko autossa kaikille. Joo, mutta semmoinen oli myöskin niin kuin ehkä haaste, tai en sano sitä haaste, mutta että joutui tarkkana oleen, kun laittoi sitä kattoa kiinni, että siellä oli tosiaan semmoiset saksinivelet siellä takana, niin aina kun laitoit sitä alas, niin niistä piti katsoa, ettei se kangas mennyt sinne väliin, vaan se meni niin kuin sisäänpäin. Joo, se piti huolella vaan katsoa, että se kangas, kun se menee kasaan, niin se ei mene sinne saksien väliin. Niin sittenhän joo. Ja samoin se iso pussi, mikä tavallaan tulee siitä edestä, niin se piti aina katsoa, että se on niin kuin ensiksi vaan alhaalla siinä autossa ja sitten kun se katto oli alhaalla, niin sitten se rullasit sen siihen. Joo. Ja sitten kun se vedettiin kiinni niin, että se naksahti, niin siinä oli käytännössä niin kuin sähkölukko. Joo. Et siinä oli, sitten kun avattiin, niin siinä oli erillinen nappi, mistä painettiin ja se avasi sen lukon. Mutta sitten sen sähkölukon lisäksi vielä, niin sitten ne samat turvavyön kaltaiset liinat tavallaan, mitä voi käyttää sitten kovalla tuulella vakauttaa sitä kattoa, kun pistää ne ristiin, niin sitten tavallaan niillä samoilla turvavöillä se katto pistettiin vielä varmistettiin, että se niinku pysyy kiinni, vaikka se lukko aukeisikin, vaikka mä nyt en mitenkään voi kuvitella, miten se lukko sieltä aukeisi,
hyvin pahasti hajoaa sieltä. Että se tuntui kyllä se lukko kohtuu järjeltä mekanismilta. Joo, se oli aika mekaaninen lukko, että se olisi Joo. kyllä vaatinut aika ihmeen, että se siitä ponkasee, mutta hyvä, että oltiin varmistettu. Tosi ahkeraan käytettiin sitä kattoa ja ei me siitä havaittu oikeastaan, siis siitä ei ollut mitään haittaa. Ei, se ei. Et jos mä niinku retkiauton ostasin, niin kyllä mä sen jatkossakin ostasin Kyllä. nostokatolla, vaikka en välttämättä tarvitse sitä vuodetta sieltä muuta kuin, että siitä tulee kivaa lisätilaa, mihin voi mennä makaileen. Saa niinku toisen huoneen yläkertaan ja Joo, ja siellä ehdottomasti voi se viettää ilmastointi. aikaa. Ja sitten tosiaan tuo ilmastointivaikutus, niin niiden syiden takia mä ostasin Joo. retkiauton kyllä jatkossa niin nostokatolla. Joo, en mä ilman sitä en osta enää. Että, Joo. mutta nyt on ollut, no Caradolla on edelleen se leveä, mutta muutamalla muulla on ollut vähän kapea se nostokatto, että siitä on nyt kun on tottunut siihen leveeseen, niin vähän Niin ne ei ole kaikki samankokoisia. ei joo. ole, että ne on Se on ihan kapeampia. totta. Et se kannattaa katsoa, että jos on ostamassa retkiautoa nostokatolla, niin ne kaikki katot ei ole todellakaan samankokoisia. Ei. Että Caradolla ilmeisesti on niin noita yksi isoimpia. Mm. Taikka varmaan se sama katto löytyy kaikista muistakin Hymer-konsernin Niin. autoista aika samanlaisena. Että. Tai Mutta onko sulla jotain muuta sanottavaa vielä nostokatosta? no ei oikeastaan. Niin. Tavaran säilytykseen ja matkan aikana se ei soveltu. No ei se siihen soveltunut kyllä. Ei, että ei sinne, se mitä meillä siellä oli oikeastaan, niin meillä oli siellä peitot mahtuu oleen siellä. Ne makuupussi. Makuupussit mahtuu oleen. Tyynytkin voi mahtua, jos ei ole kovin paksut tyynyt. Joo, mutta et kyllä Mutta me otettiin kyllä tyynyt yleensä pois sieltä. Et meillä oli sitten loppupeleissä siellä se tikkaat sinne joskus kanssa laitettiin ja saatiin mahtuun sinne peiton lisäksi. Että kyllä sinne niin kun se katto on kiinni, niin sinne jää ehkä joku 7-8 senttiä semmoista niin on ylimääräistä tilaa, että sinne voi jotain. Mutta sen verran loppupeleissä sulloa. meillä monesti siellä oli ne makuupussit ja sitten se huopa, mikä me käytettiin, niin noilla vielä lisäpeittona, niin se kulki siellä perässä. Joo. Mutta ei oikeastaan, sitten me jätettiin ne tikkaatkin pois sen takia, että jos sinne se huonosti jäi siihen makuupussin kanssa, niin sit se ei se tila riittänyt, mutta että jos olisi oikein ruvennut millittämään, niin sinne olisi ehkä saanut nekin. Niin, joo, ei sitä kannattanut niinku liian täyteen yrittää ängetä, se meni sitten vaan hankalaksi tavallaan. Kyllä, mutta että tuollain kokemukset ehdottomasti positiivisen puolella, että en ostas autoa enää, retkiautoa enää ilman. Ja voi vitsi, jos sais vielä matkailuauton joskus, ja siinäkin olisi toi vuoden mahdollisuus, niin varmaan se olisi ihan hauska optio kyllä. No kyllä, mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että se ei olisi niinku huono. Mut siinä oli varmaan meidän kokemukset retkiauton nostokatosta. Kyllä. Tää oli jo toinen höpöttelyvideo, mikä me tehtiin. Että tuleekohan tästä ihan tapa? Niin, en tiedä toivottavasti. Saa nähdä. Mutta jos tulee videoita lisää, niin nähdään seuraavalla videolla. Ja Kyllä. jos herää jotain kysymyksiä, niin pistä kysymyksiä tulee. No niin, heippa! Moi!